Noniin, me tultiin siis eilen Lotaan ja Rossun Katalelle yöksi. Tänään tulee vielä Tuuli ja Viivi tänne yöksi. Ja nyt me ollaan täällä ollut siis 1 yö ja sitten me ollaan vielä 3 yötä. Nyt me tehdään Lotan kanssa ruokaa. Ei tosiaan nakkikeittoa ja me ollaan niin huippukokkeja, että en tiedä kyllä, että mitä tosta tulee. Voi se olla hyvä. Nyt sen näkee sitten. Niin, se näkee joo. I see it. Champagne's popping tonight. Ihan terve. Moi. Tuu taukotupaa nytte. Tuu taukotupaa nytte. Niin. No, mutta tuu silti käymään nopeasti, meillä on asiaa. Moi. Saa mun levikset repenää. Nobody knows we are a secret, can't be exposed. There's a place. Mä otan baarin, kuumin ja seksikään.